Good morning. Kehä kolmonen. Yeah, because I remember when you drove a Wemeldinger, you know, you were really fast on the track with the electric. So yeah, you feel very comfortable on the bike. Yeah, I remember it was quite easy to ride after two laps. I jumped every jump. So. Täällä on ihan täys auringon paiste ja melkein kuin kesä. There is the beast. Yeah, there's the beast. Tomorrow, like an email from them with permission, you know. Eka setti vedetty ja tai itse asiassa pari settiä ja oli aika erikoisen tuntunen, kyllä täytyy sanoa, mutta tykkäsin kyllä. Outo noihin hyppyreihin vaan, kun ei kuulu ääntä eikä mitään muuta kuin vähän ketjujen rallatusta, niin oli silleen vähän niin kuin aluksi tottumista siihen, kun tuplailee ja noin, että mikä se oikea vauhti on, mutta kyllä se koko ajan meni paremmaksi, että oli ihan hauska vetää. Ja mä menen deze vieris niet buiten rijden. Now I have done two heats with this electricity bike, and yeah, I have to say I like it very much. Okay, maybe the speed is not there, but I really have fun and I enjoy the bike. We just make a harder suspension and we'll see how it works. Now I can't say prop because it's like Nyt on vedetty niin kuin ensimmäinen päivä ja on ihan kyllä fiiliksissä, ei voi muut sanoa, että aika käsittämättömän makea pyörä. Et saatiin vielä mekatsu ja VP ja teki hyvää duunia, että vähän jäykistettiin alustaa, kun mä oon vähän skrodempi, niin se oli ihan tuli niinku paremmaksi ja niin ihan niinku sillä pystyy hyppää triplat ja noin aika lailla samalla kuin nykypyörälläkin ja nopeasti pääsi siihen pyörään sisään ja niinku oli ihan sairaan niinku hauskaa ja siistiä, et ihan niinku tosi makeita. Sitten se on makea, kun siinä on vaihteita, niin tavallaan siinä on ihan älytön vääntö, se lähtee alhaalta ja sitten se vaan niinku venyy tai silleen, et se on ihan, en mä tajua, makea pyörä niinku ajan. Tultiin vähän tiimivoimin syömään tähän keskustaan ja tässä meneekin tää äijä, ketä mä tulin tuurahti tänne Hollantiin. Toi eteläafrikkalainen vaijat avis. Nyt ollaan herätty sitten ensimmäiseen kisa-aamuun. Yes. To the Supercross. How you feel for practice? Yeah, the free practice was okay today. 1 o'clock we had a couple times the time training there, and yeah, the bike is smooth and the suspension works, so I really waiting for this evening. You know, so you ended up easily in the top 8 in the C group. Yeah, so this was good training again, and tomorrow the race. Yeah. Yeah, that's true. It was okay. Gisteren een grote winnaar, toch? Gets very aggressive. Ah, yeah. If you're not the owner. Ah, okay. Can't see it anymore. But it stood there for. Always
always check that I find the importance, you know? But they come true, so I'm gonna put him down to one again, because that was how he started out. Yeah? Yeah, he started out with one round, so yeah, because that's like 5-6 moves. This yeah. one's like. Wait, Jim? Yeah. Als een dief, 10 euro van houtschade auto's uitgaan. Rene, how was your experience for a first Supercross on an electric bike? Yeah, I'm quite surprised at that. Yeah, how easy the bike is to ride. You know, you just put the throttle open and also just brake. You know, it's quite easy. You have not clutch, you have not gear, and yeah, the bike is very smooth to ride. And also, if you need more power, just put gas, then it's also aggressive. So yeah, it's very nice for the Supercross, and yeah, the experience was was very nice, you know. And before the race, before I came here, I was thinking, yeah, I really didn't know how I can do it with the electricity bike, but yeah, like now I can, yeah, I did quite good job and fight it with the normal bike, so I'm very happy for this weekend. Oh fucking hell, I'm tired. Now I have to say that I'm tired. Yeah. Gottverdumme.